Niin mitä mä teen? Parkkeerasta sen kohta, mihin mä ajan sen. Että mä niinku työnnän sen siihen seinään päin, silleen sivuuttain. Toiks mun playlist? Sivuuttain. Voisi tää ehkä. No siis älä... No joo. Se on seuraava hyvä. Seuraava vai tää kun joskus se on glitchannu se auto, mutta en mä sitten... Miks mä oon tommonen tyhmä pussi päässä? Niin, en mä tiedä, mä enää ehkä johonkin playlistiin ainakin. Riippuu mitä sun playlistissa on, niinku mitä kisoja. Tai juttuja. Joo, meikä laittaa tää Xbox Onein tänne mun... Tonne. Xbox One. Peliluola. Oh god! Endo, mitä sä teet? Missä Endo? Endo! Mä kuolen! Endo! Mä näen mulla rekordipäällä! Tää valkoinen palaa! Joo, mä voin ostaa. Hei, kai te hyppäätte tosta rampista sitten, Sisu. Joo. No okay. Endo. Mä tuun spektaa, kun te hyppäätte siinä. Voitteko te tulla? Missä te... Ajan täysiä. Ajan täysiä. Sulla on läskiauto. Ei, mä oon läskipirsi. Sulla on vaista vittu. Äiti, se on läski. Mistä rampista? Täältä. Oh no. Tästä. Joo. Oh no. Mä tipputin. Endo. Kuoliks Endo? Ei. Aika hyvin. Tää Benandia. Joo, mun idoli. Se vaan heitti mun sinä kyymissä. Endo vaan lins. Missä ne on? joo, siellä näkyy. Hello, I'm James. Hello, oot sieltä taas se trolli. Koska sä... Ootko tubeko, niin mä en tiiä. En mä tiiä. En tiiä, en lupaa mitään. Endo ainakin tulee tubeko, niin... Minne te meette? Mä oon Maksulassa, ellei te tee tuu sinne. Mä en tuu, ellei Teemu tuu. Autolla. Moi Vaakos. No mä en tuu, ellei sä tuu. Yks oksentaa, toinen ajaa hurjasti ja toinen... Oh shit, what up? Ei mä mennä taas! Ei! Voi vittu. Älä sano, et meidän pitää ajaa sieltä. Pois vaan... Voi vitun Endo. Mitä? Nyt! Vittu, Sisu, voitko ajaa kunnolla seuraava kerran? Mä ajoin äsken. Nyt, jäi, mä mennään samaan autoon, mä en jaksa ajaa enää. Mä voin tekee leipää. Jee, okay. Nyt Endo menee mutelle. Täällä on minä, Endo, Pelurikät ja Sisu. No kun 6 tuntia okay. Tulee. Et striimaat, kiitos ASMR-videota, okei okay, Vertti. No, milloin Jokke pelas? En mä tiedä. Jokenkaan kyllä vois pelata, mutta kun siellä on striktiin, niin se on tosi vai... Voi vittu, jos te kuolette siitä. Nyt vittu! What's up Matrix? Mun kännykkä on paska. Joo, munkin. Ehkä äiti ei enää ajaa. Okei, okay. Kossu voi ajaa. Kossu voi ajaa. Tota mun autoa silti. Voi vittu. Oikeesti, miksi me otetaan tää paska auto aina? Älä hauku mun autoa. No vittu, että on läski. Niin, me isi auton mukana. Ei niin, vasta mä etenkin tulla sinne. Musta tuntuu, että lähtee käsistä. Ihan sama, nyt se checkpointti ees. Noniin. Yes. Kobe! Oh. Kobe. Voi vittu kossu. Se on ylä juttu. Nyt kärjys. Se vitun insurgentti eka. Miksi sitä se ampuu sinne? What the fuck? Se mekko vittu lees veteen. Se tuli vittu lintossa. No voi vittu on pelin. Endo kai se kuvaat. Mä raidaan sen lintossa. Miten oikeesti mä olen? Selittäkää tää peli on... Oikeesti. Mä vaan, missä ne vetää? Mä katos sniper. Ei vittu. Voi jumalauta. Hyvä tuuri, boy. Joo, me ollaan tehty tätä varmaan... Me ollaan tehty tätä varmaan puoli tuntia nyt.
Voi perkele. Mä en voi soittaa mun autoja. Mennään tonne eteenpäin. No okei, okay, jätetään tähän vaan. No en yllätä. Kobe! Jos sulla tuli... Älä, tässä on Danin kautta. Oh, se räjähys osui mun autoa. Oh, what the fuck? Voitko nyt... Aista vittu, kuka vittu se... Voitko nyt vittu? Oh no, mitä? Toi vittu muija on... Kuole. Ovan, noni. Nyt herre... Nyt se insurgentti. Nyt se insurgentti nyt tapetaan ja nyt mä toivon, ne... Kato, tulee lintas taas tuolta. Joo, vittu. Kato, ne tulee. Mua pelottaa. Oh. Ei ihan oli. Oi vittu, se insur... Mitä? Mitä on tapahtunut? Moro, se vaan tuli, se insurgentti, se vaan pamaatti sun naama. Se tappuu vittu ykösestä. Okei, ehkä me ei ammu. Ehkä me ei ammuta niitä autoja tai niitä päin ennen kuin me oikeesti osutaan. Mitä vittua? Kyllä me saadaan täällä vittu. Mitä vittua? No niin nyt, ei kuolla. Mä oon tässä Santsisin takana piilos. Santsisin takana. No! Mä oon puskassa. Kossu! Voi! Ei, tota ei laskettu! Mä vittu jaksa! Tää on niin paskaa! Katso vaan taakse, että jäi kossu sinne, niin tulee auto suoraan. Miks mä jäisin sinne? Ei vittu kossu! No se kääntyi mun eteen! Oi kossu! Lol. Tää on niinku viimeisin! Niin. Voi jumalauta! Ei juma, joo. Jos tää ei toimi, niin sitten lähdetään reitistä. Joo. Sitten lähdetään kauas pois siellä, missä on lämmin. Rauhoittava. Mä sanoin, että rauhoittava. Se ei silloin vasta mennäkin järkeä, kun joku homonokka tulee, että näin on ihan niin helppo. Ööp! Kalle, ööp! Mitä? Tuu syömään. Nyt! Et vittu ammu mun autoa. Ei tuut sä? Kyllä siihen pystyt. Tääks Kalevala? Ota kalan kertoo! Mitä? Toi vammasta! Ei se on paskaa! Voi sitä itekin tää? Ei vittu. Mä en hyväksyt, onko kolmas kertaa? En mä mene Fortnite tänään, vittu. Toi ei ollut meidän vika! Eikö se on sen vika, kuka ampu? En ampunut. Se vittu, sä kellä sä ammuit. Siis nyt vielä kerran. Ei vittu. Mitä teette? Ja mä voisin tehdä tästäkin saakeli. Ampuja vikas tämäkin Charmantic. Mutta joo, voisin tehdä ehkä tästäkin jonkun montakin silleen niinku tähän vaan no, tosi nopeat klipit sitä. Joku vittu kun GTA:ssa on niin hyviä klippejä. Se, mä vaan huomaan äitille. Sitten katson taaksepäin, niin sieltä tuli joku siviili mun päälle. Silleen, se oli kunnon taikatemppu, että Endo oli silleen, you wanna see this Endo disappear? Ei vittu. You wanna see me disappear? En mä sitä kuka se, mitä se tekee. Oh, what the fuck? Ah, joo, joo, very nice! Hei. Kossu, mennä vittu kök. Kossu. Kossu. Very nice. Se insurgentti tulee. Oli, näyttääks teille, että mä olin auto sisällä? Joo. Se on se olit. Niin oma oli. Very nice. Mitä te ammu? Ei kossu, älä edes nipu, se ampuu sua ykösellä. Mä asun insurgentti tyyppiin, mut se ei kuollu. Noni. Oottakaa, et se insurgentti homma tulee lähe. Miten se? Tunnen. Hei, sitten seuraavan kerran kun me mennään. Sanottiinko sitä just äsken? Mä olin tolleen, sit se vaan vittu nokkas mut. Mennään nyt free modeen. Joo. Joo. Joo, ehkä mä saatan joskus tehtyä.